Joo, se oli saarmiittipäivä. Ja ennen kuin me päästään lähtemään liittyyn, me joudutaan mennä motonettiin, koska ei onnistu rikkoa sen Stefan. Joo, sä näet minkälainen päivä tästä tulee. Mitä sä Elo hait? Parit Stefat. Miksi? No, koska paskavärräikästä keulimista ja Stefat pamahtaa ja öljyt lentää syliin ja... Mutta eikö sä ostanut jo yhdet uudet? No vittu, kun ne meni paskaksi. Miksi sä meet rikkoon? Ei semmonen kannata, menee lisää rahaa vaan. No, vittu. Vittu. Tällä lähdetään tänne. Joo, tilanne on tähän niinku... Tää on valmis. Toi ei nyt selkeästi oo valmis. Mut tällä... Jessus senta! Mikä vähje! Tällä ei kehtaa lähteä miittiin. Eiks niin Elo? Tää on liian tehokas. Ei silloin lähteä, se oli Niin. Sitten tää on nyt vähän vaiheessa. Elo, tuleeks tästä hyvä? Vittu tulee. Ah. Kesä. Kesä. What? Sitten täällä olisi Kawasaki. Sieltä uupuu moottori. Siinä on derbi, joka sitten palaamaan. Tää on kaikkea hauskaa. Hyvä tästä tulee, mutta... Vittu. No, ei tuu sitten. Missä vitussa on se vitun... Onks vittu tuolla? Muista työn ilo. Tällä saa saatana sieltä pohjasta sen ruukin irti. Sit se ei ehkä vuoda. Niin. Ehkä. Kyllä tää meni noppiin. Onko se Elo part 2? Tää on part 2. Se on 2 yritystä nyt. Mulla on 2 yritystä, mulla on 2 uutta. Jos se nyt menee sinne silleen, että se toimii. Niin. Tää öljyttää kyllä. Onko peijaiset? Tää öljyttää kokonaan. Uittaa öljyssä. Kato tonne. Täällä näyttää vähän kyseenalaiselle. Nyt täällä on jo... Mut nyt se kone on täydellisesti katossa kanssa ja se on kaikki niin kuin pitääkin. Nyt täällä on jopa saatu toisen keula asennettu. Onko täällä nyt hyvä? Mä oon nyt iloinen. Joo, me puhuttiin, että meni vähän sulavemmin tää remppa, kun eka kone remppa 12 tuntia kestää. Mitä Mä ihan luottas mun omiin asennuksiin välttämättä. se mäntä oli? No se mäntä oli siellä ehkä vähän väärinpäin ja Mitä se sitten teki? kaikkea muuta kivaa. Pasko kannen tiivistä. Ja kauas sun eka Stefan vaihtokerrasta? Niin eka kertaa tosiaan kun mä tää keularempa tein tai vaihan noin Stefat tonne. Niin no mitä siinä meni joku 12 tuntia. Se on se tohtori Diesel on kova asentaa kuule. Se on 12 tuntia urakkaa valmis. Urakkajätkä se on. Pienet läntit jää tänne pihalle, mutta kohta se on ajos. Sitten on skootteri. Ai saatana, ai. Tuleeko se Elo hyvä? Tulee. Laita sinne sitä öljyä. On tarkka kaatu. Hyvin menee. On keskittynyt ilman. Joo. Kyllä tolla lähdetään vielä miittiin tänään. Lähetään. Nyt Elo on jopa saanut keulaöljyt about samaksi. Sitten se on kiinni. Sitten Elo pukeutuu. Ja sit se on valmis. Miksi sä pukeudut tänään? Eikö se ole tänään eläinoikeuksien päivä? Oh. Ja eikö kypärää EU hyväksytty? Oh. Mitä vittu? Tuliko sulla sormenjälki just kiilotettu No hivanteessa? tuli! Kato! Ei herra jumala. Tuolla vittu suutunut. Eikö se ollut keraaminen pinnat? Eikö sä tämänkin kiilottanut ihan justikä tosta olleen? Ja eikö tää takakate on vedetty sillä vauhin mukaan, että tiedät, sä kato paras ilmavirtaus tosta olleen. Toi tosta tiedät, no. Silleen kato, että tulee downforce, ettei vaan nouse se keula pystyy, kun se on laitonta. Noniin, ajoasu on valittu. Se on täydellinen tänne syksyn säälle. Tuliks keulas niinku hyvä? Perä avaimet jäi muuta sisään. Pirun jäykkä. Tuliks siinä niinku pirun jäykkä? Pirun jäykkä. Pirun jäykkä. No niin nyt se on poika on valmis. Onko omia? Edustamaan.
Heillä on mikä on tilanne? Muksimaan brouteisuudesta. Ei. Mulla on muuten 8-litrainen tankki, et ei siellä hirveästi tavaraa ollut. No 0,2 litraa, eikö se ole ihan tarpeeksi? 2 desiä. Mut joo. Me ollaan huikeet 3 tuntia myöhässä. Miitti alkoi 4. Kello on joku 7:30 kohta. Voi. Sit on mun kyyti. Setes. Ja mä joudun olemaan kyydiksi, koska mun kortti veri-ikävästi hävisi johonkin. Tänään täällä vitun vittu-uutisissa on aiheena nuorten liikkeiden käyttäytyminen, mikä on ollut vakavassa nousussa, etenkin nuorten ylinopeuden keskuudesta. Tänään me saadaan Romeo Eriksson Espoosta kommentoimaan asiaa. Joo, mä oon ilmiön yksi uhreista. Mun nimi on Romeo ja mulla kävi silleen, että lähdin semmoisella tehokkaalla saksalaisella turbotetulla autolla painaa siinä kesähuumassa Skoda Yeti. Siinä sit kävi silleen, että oli sitä vauhtia liikaa. Semmonen poliisisetä kaalu, partainen mopomies tuli ja mä en tiedä. Mitä se Eelo siellä? Se on aika kulunut tuolta oikealta puolelta. Mietit, että... No. Tänään poltetaan vasuris. Joo, poltetaan vasuri. Tää on hyvä tänne. Mietin. Vitu kirahvi. Täällä soi Finnish Underground. Vittu Elias ihan oikeesti. Hyväkin. On vittu tykistä. Otetaan mun juttu. Ahti, missä on derbi? Kotona. Miksi sä et oo taaskaan miitis sillä? Se on niin hieno, niin ei sitä kehtaa kato. Sit viime miitistä on 4 kuukautta ja se sun derbi on vieläkin sun kotona. Ahti, missä on derbi? Miss derbi? Miksi? Ei toimi. Miksi? Koska se on derbi, mitä kurpa kiinni. Okei. Mitä alkoi 3 tuntia 10 minuuttia sit? Ei ole tarvii kierrellä sitä. Tuleeko hyvä? Juu. Itse tummennettu takavalla. Jai. Siellä vähän. Sielläkin vähän. Onks tää niinku... Tää on ihan medium. Ai. No kulmat vähän on joo, mut... Tää on prima. Tää on prima. Tästä huomaa, että mistä on aloitettu. Ai, ok. Mitä sä kommentoit asiaa? Hurpajatkin. Ei se kuulu. Kello on 8 me ei ole vielä päästy sinne miitteen. Mennään nyt syömään. Niin, kello on 8 me ollaan vittu Espoossa syömässä. Juu. Ja tää on Vantaan miitti. Niin. Ei vittu. Kyllä tätä. Kyllä tää tästä paranee. Siellä on bacon. Puski mun häntää. Tultiin. Mä laitan sun 51. Joku tuli just ottaa meidän tiikerin, tää on kuulemma tiikeri, mutta hänen kanssa faninkuva. Oliko siisti? Joo. Tämmössä tuntuu olla Rebelwerks. Sulla tuupuu enää retkihiase. Vittu, pilkuilla juu. Retkihiase tulee tos noin. Teippa Eelon kypärää vielä tämmönen Burger King. Ui vittu ois hieno. Laita ton päähän, lähet keuliin vittu tuolla. Jengi tulee vittu vaan ottaa Myönnä. fanikuvia. Nyt kello on melkein 8, miitti on alkanut 4 tuntia sitten. Nyt voidaan lähteä täältä. Paljon se sun kello näyttää? On kallis kello, niin näytäpä sitä. 10:08, 3 tuntia 50 minuuttia. Nyt me lähdetään vasta Espoosta miittiin päin. Ei saa. Lähdetään vasta ihan miittiin. Niin.
Hei, hieno kruunu, mitä teet työksessä? Se on tietysti se video, tiedätkö? Se on 25 minuuttia sinne. Paljon me ollaan edes myöhässä? 4 tuntia. Me ollaan 4,5 tuntia myöhässä. No mikäs siinä? Ei mut ne alut on yleensä vähän paskaa. Tai no ei paskaa, mutta ei siinä ole niin paljon menoa, mut nyt lähtee. Ei kun kato Eelo ei oo ollut mestoilla. No joo. Skipataan suoraan hyvin menoihin. Jep. Vaan yhtäkkiä oli silleen, moi Kalle! Eli ihan puoli tuntia myöhemmin. Me ollaan päästy paikalle. Oliko kylmä ajaa? Ei näin. Voit sä poukuttaa? Ei lähtee nyt Hätä. Onko hyvä? No mun ei toimi. Miksi? No, mä vein sen huoltoon. Sitten iskän tililtä lähti 2,5 tonnia. Ja sit se koneboksi ja se ei toimi vieläkään. No ja niin. sitten sit se bensaletku kans räjähti ja se meinas syttyä palaa. Ai, okei. Ja me vietiin se takaisin huoltoon. No niin, se on hyvä. Elias, mihin me ollaan tultu? Kättäkisvoille. Onko täällä mopoilijoita? On. Miksi sä et oo mopolla? No kun en mä tykkää ajaa tänne. No okei, toi ihan validi. Mennäänkö nyt katsomaan, kun joku manki polttaa kumia? Mennään kattoo Eeloa. No miksei me mennä katsomaan, kun mankit polttaa kumia? Haluatko kuvata? Joo. Ei se kestä. Mulla on tuossa klossinen, kun 3 tyyppiä pitää vapaa polttamassa kumia. Nyt kun polttaa kumia. Mennään kattoo Eeloa. Mennään kattoo Eeloa. Ei, siellä se on. Kato, ui. Tiikeri! Missä Kato siellä! Sieltä tulee tiikeri! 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 Ujumo! Ujumo! Kato sun toi mopoinen täältä päin. Meille tuli joulu! Tuliks joulu vittu? Tuli. Mä oon halunnut tämmösen RGB-sähköpotkulaudan. Ai joo, no sä näytät sille. Mitä se eläin tekee tollasin? Aika hyvin se keulii. En mä tiedä, että eläimillä on oikeuksia ajaa vittu. Miltä kuulostaa? What the fuck, man? Siitä niin. Mitä vittua täällä tapahtuu? Mitä vittua? Ahti, miten se menee?
Oikeesti loppu. Kunnolla runkova. Nössö. Niin kuin sä teet. Niin, mä vedin hyvin. Niin, tiedä. Voitko sä laittaa sen klipiin tähän vai? Joo, se tulee tähän näin. Tai mä luulin, että se leikkos, mutta ei leikannut. Mut sit siinä on se joku vittu näppärä, joku tulee koko ajan huutamaan. Ja se voi luulla, että se leikkaa. Vielä uuden. Oh my days! Fucking mayhem! Jos käy kohtoo! Vähän vuotaa. Toi on vähän niinku kotari. Paska! Mulla oli söljyprappu irti kaikkien naamalle. Ei vittu lopeta tätä videota. Mikä äkkä? Nyt se leipoo. Ei koko tari. Ei. Ei kotari leiponut. Se leiponut. Mitä helvettiä? Vittu toi on venäis. Tommonen sullekin. Mulla oli piski jo. Mennäänkö? Miten ne tekee ton? Siellä on Starkvarki! Starkvarki! 80-teppainen pommi. Kestääkö se? Ei! Lähtömässä 5. Kato Fortnite banaani. Mä haluun tämmösen. Tämmösen. Okei, eli. Aika smoothi. Ei tuu enempää. Taas kun sä kuvaat jotain YouTubeen täällä. Eikö räjäytin roketin? Ei rokutti. Oh yeah! Kukaan se on mäkkäri. Olit sä mäkin? Tänäänkin itse asiassa olin. Otin muuten sama juttu mitä viimeksikin. Jessus senta! Mikä vähje! Ei hyvä päivä! Ottokahviset! Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they
Miksei jengi vedä tälleen nyt? Vittu, täällä ei toimi fifi. Mulla ei toimi fifi. Miksi jengi ei vedä kuin minä? Niin. Toimi. Oota. Näytetään chatille lopputulos. Mitä vittua? Tää on hyvä suihku.